Ai vittu, no. Ajan pakka. Alkaa löytyy näitä pulloja. Niin, ja niitä rupii. Ne rahatkin voisit poimia sieltä lattialta. Ei jaksa. Mä rahaa. Olis rikkaita, jos mä vittu poimista se kaikki rahat. Tää on niin vetänyt mäskit tonne lattialle. Takaa. Ei sitä aina voi pietellä viikkoa. Ei oo. Imuroita. Vittu, nyt tää on 7 sekunnissa kuin ikinä. Jalkaa pölymäärä. Nyt se 7 sekunnissa, kun se tänne tuli. Ei tää sotku ihan näitten kahden syytä. Heti ekana päivänä kun laitettiin kaikki kamat ja vitulleen tänne. Asutaan tähän laitetaan. Ei vittu Joona. Ei rahaa. Vittu mun tarvitaan vittu. Mitä sä tavallaan telekkarille, että kun teille olisi digiboksi? Mitä vaan antaa? Niin, ei tuu niin paljon paskaa niinku tuolle alueelle. Nyt tosta tulee pitkä video, 80 sekuntia mennyt. Tai Erkki käykö kattoo? Vajaana. Mikä sä tulet tästä kaapilla? Varmaan se vero. Hirveä tavaraa. Mä en tiedä, kuolee. Sano historiallista. Ja Toni tuli ottamaan suihin. Ihan vittuun pölyisää suunnitelma. On kyllä tarkkaa jälkeen. Joka tappaa lietsun siellä. Se on vituukin rahaa tänä laitos siihen kimuliin. Mä en sinut 2 euroa sitten. Anna lattialla. Vittu tapahtan määrä. Vittu. Ja rahaa tulee sängyn alta ja kampa ja... Vittu! Haarukka! Ei oo vaikka kynäkin löytyy ja... Kynä. 2. Karkkia on vielä, sillä on joku pussikin. Se tuolla lattialla tai mälliä. Kyllä vittua. Se on oikein on. Mitä? Ei saa. Siinä on. Tää on. Ei saa, vaan vittu.